No niin. Oh. Kun meinaa pudota. Oh, mulla on afto täällä. Ei tää voi olla paha. Terveys kaikille katsojille, jotka videon siellä katseleepi. Joulu, uusi vuosi meni aikoja sitten maan ajoissa tän kanssa. Talvi on ja talvi jatkuu ja lumet tuli oikeastaan vasta niinku tammikuussa. Ja oikeesti tää mun talvikauden pelasti villasukat, jotka mä sain katsojalta. Tässä nämä kaksi. Toisessa lukee kaksus ja toisessa lukee bensa. Kiitos katsoja. Ne on lämmittänyt mun jalkoja nyt tässä kuluneen talven aikana. Ja ne on mun ainoat villasukat, mitä mulla tällä hetkellä on. Että kiitos. Tarvitsin nämä. Ja nyt mä tarvin lasin tälle. Tää lähti nyt. Nyt ainakin raikas hengitys. Poskiin sattuu oikeesti. Huhhuh. Mun vuosi on lähtenyt tosi rennoissa merkeissä nyt liikkeelle. Ja mä oon oikeesti saanut vaan rentoutua ja levätä nyt tän alkuvuoden. Ja mä oon ollut siitä tosi kiitollinen ja iloinen. Mut sen lisäksi, että mulla on ollut rauhallinen aloitus tälle vuodelle, niin mä oon silti suunnitellut hirveästi kaikkea, tehnyt videoita ja jännittänyt tupetouria. Nyt kun se tupetourin alku alkaa olla tosi lähellä ja ensimmäiseen keikkapaikkaa on alle 20 päivää, niin oikeesti alkaa jännittää aika paljon. Mä veikkaan, että mä pelkään ihan turhaan, koska mä uskon, että koko tupetour menee tosi hyvin. Jos teitä mun katsoja on tulossa tupetourille, niin kertokaa tuolla alhaalla, että mihin oikein olette tulossa. Kiinnostaa kuulla. Ja ei hätää, tää video ei loppunut vielä tähän. Mitä muuta mä oon kerännyt tekemään tän vuoden aikana? Mä oon alkanut liikkumaan. Ei mut oikeesti niin epäuskottavaa, kun se kuulostaakin, niin mä oon oikeesti alkanut liikkumaan enemmän. Mä oon tehnyt vähän lihaskuntoa ja sit mä oon ruvennut juoksemaan kanssa jonkun verran, mikä on ihan jees, koska mä en oo oikeesti tehnyt yhtään mitään pitkää aikaa. Mä oon myös ruvennut syömään paljon terveellisemmin. Mä en tiedä, miksi tää kuulostaa näin epäuskottavalle. Mut oikeesti mä oon ruvennut syömään myös vähän terveellisemmin, mikä on tosi hyvä. Mä oon vähentänyt sitä punaista lihaa, niin kuin mä laivavideolla sanoinkin. Ja ruvennut syömään soijaa enemmän, ihan tälleen mielenkiinnosti, että miten se vaikuttaa omaan terveyteen. Mutta ei hätää, mun rakkaat katsojat, niin se on edelleen kuin älytön porsas. Aina silloin tällä. Ja kuten sanoin, niin suunnitteilla on paljon kaikenlaista. Mä voin vielä kertoa, että mitä, mutta mä maltan tuskin odottaa, että mä pääsen kertomaan kaikesta siististä teille. Kiva, että mä pystyn tarjoamaan vähän teille jotain tämmöistä mystistä. Joudutte vähän niinku venailemaan, että mitä sieltä oikein tulee. Mut sen verran mä voin sanoa, että kaikki nämä jutut tulee totta kai liittymään tähän YouTubeen. Ja kaikki on oikeastaan sellaista, mitä mä en ole ikinä aikaisemmin päässyt tekemään. Mutta tällä kertaa mulla ei ole mitään muuta teille enää kuin tän kerran kysymys. Ja se kuuluu näin. Toivottavasti ei noin. Tän kerran kysymys kuuluu näin. Mikä on teidän semmonen terveellinen lempiruoka? Mä tiedän, että useampien lempiruoat on just semmoista kauheita mättöä, mutta että jos pitää valita jostain terveellisistä ruuista, niin mikä on teidän mielestä parasta? Kertokaa tuolla alhaa kommenteissa. Kiinnostaa senkin puolesta kuulla, että mä haluan kokeilla noita ruokia. Mut ei siinä, me nähdään tulevissa videoissa joka puolella ihmissyö! Poikani, olen pettynyt.